Joo. Meitsi on täällä, ette arvaa missä. Täällä kyllä te varmaan jo tiedätte. Teneriffalla mun mummin kanssa. Mun mummi lähti nyt käymään jossain spa-hoidoissa. Mä en edes tiedä mitä se tarkoittaa. Mutta mä sanoin, että mene vaan, mun pitää tehdä vähän YouTubea täällä. Mut tänään mä kävin tuossa vieressä on semmonen Dino-marketti. Vähän niinku Meitsi. Meitsi on vähän niinku Dino, mut vaan Kroko. Mutta mä kävin sieltä ostaa kaikkia herkkuja, mitä mä en saa syödä Suomessa. Koska niitä ei oo siellä. Ja mun mummi ei anna niitä herkkuja. Mut joten, tervetuloa mun Crazyin spessuun Teneriffa herkkumaisteluvideolle. Otetaas eka herkku sisään. Anna tulla vaan. Mikäs se mahtaa tulla? No, mä en tiedä mitä nää on, mutta siinä on mun nimi. Taco. Joten mä ostin niitä. Mut avataan sitä bagi ja katsotaan miltä ne maistuu. Ne on tän näköisiä. Mä toivon, että ne on vähän kirpeitä, koska näissä on tämmönen sokeripinta. Ja mä toivon, että ne ei maistu multa, koska niiden nimi oli Taco. Ettei nää oo vaan tehty tämmöisistä YouTubettavista krokotiileista. Ei tullut mummille. Sain syödä herkkuja. Älkää kertoko mun mummille, että mulla on YouTube-kanava, jossa tulee karkki jonimaista. Oi, nää on vähän kirpeitä, mutta ei liian kirpeitä. Ihan hyvä koostumus, tämmönen aika kiinteä. Mut mun mielestä oli tosi hyvin. Mä annan näille takopisteitä 8/10. Otetaan seuraava. Mä vielä onpa se pitkä ja iso. Ja siinäkin on vähän niinku taco, mut siinä lukee koko. En nyt tiedä yhtään miltä se maistuu, mut en oo kyllä koskaan syönyt noin isoa suklaapatukkaa. Mut avataan se. Noniin, tämmönen se oli. Ja eka pettymys. Ei se ollutkaan niin iso. Siellä oli vaan 3 tämmöistä pötkylää sisällä. Te huijasta. Tuolla sisällä on jotain tämmöistä valkoista. Se on varmaan sitä kokoa. En tiedä mitä se on, mut maistaa. Ei oo muuten hyvä. Ei oo yhtään hyvä. Mitä toi valkoinen on? Jos te tiedätte mitä toi koko tuolla sisällä on, niin tilatkaa mun kanava ja laittakaa kommentti tuohon alas, niin mä saan selville, mutta mä maistan vielä vähän. Mut mä annan tälle takopisteitä 2/10. Ei jatkoa. Lähemmäs. Mamma. En tiedä mikä on, mut maistetaan. Avataan. Noniin, mamman sisällä olikin tämmösiä pikkumampaja. Mun mummi on sanonut, että mun pitäisi syödä paljon kaikkia hedelmiä. Niin nää mun mielestä aika hedelmävärisiä, joten mun veikkaa, että mun mummi on tyytyväinen, koska mä aion syödä nyt nää kaikki. Vähän tämmönen nopealainen rakenne ja vähän hampaisiin, mutta kyllä se lähtee irti. Sitruuna maistui sitruunalle, joten nää on varmaan tosi terveellisiä. Niin annan näille 7/10 takopistettä. Otetaan seuraava herkku sisään. No niin tulikin vähän jana tästä kaikki syömisestä, niin otetaan yksi tommonen limu tähän väliin. Tää on joku tämmönen Bar Cherry Age-niminen limu. Joten avataan sterkki ja katsotaan mikä värinen se on ja miltä se maistuu. Ensiksi hyvät pisteet tulee siitä, että se on sen värinen, mitä se antoi ymmärtää, että se olisi. Loistetaan sitä vähän. En mä tiedä miltä maistuu. Vähän tulee mieleen semmoset chupa chups tikkait. Cherry, eikö se ole jotain? Onko se jotain cherryä? Mikä se on? En tiedä miltä se pitäisi maistua. Mut siltä varmaan maistuu, koska sen niminen se oli. Mut ei ollut lemppari, mut ei huonokaan. 6/10 takopistettä. Alustaja, anna lähemmäs sitä.
No, hei. Seuraavaksi meillä on tämmönen patukka. Mä veikkaisin, että se on suklaapatukka, mutta en ole varma. Lake. Tältä se näytti ja oli aika hauska, koska mä luulin, että siellä on joku puupalanen siellä sisällä, koska se näyttää ihan puulta. Toivottavasti ei maistu siltä. Maistetaan. Onpas herkullinen suklaa. En oikein tiedä, miltä tän maistuu. Mut musta tuntuu, että mun suussa on semmosia suklaahiutaleita. Mut oli tosi herkullinen. Annetaan tälle takopisteitä 8,5/10. Jatkoon! Ja otetaan seuraava hetku sisään. Coca-Cola karkkeja. Ja mä toivon, että nämä on myös noita kirpeitä versioita. Siltäkin näyttää, mutta hyökätään tuonne pussin sisään. No niin, ne näyttää ihan kokiskarkeilta. Maistetaan. Maistuuks nää kokiskarkeilta? Ihan kuulis kokista syönyt. Mut ei ollut niin kirpeitä. Näissä on vähän kirpeys, mutta ei ole silti kirpeitä. Annan näille 3/10 takopistettä. Ei huonoja, mut ei kyllä niin hyviä. Merkiväin. Mä joskus näen näitä jossain kaupassa, mut joskus tosi harvoin. Mut täällä niitä oli, joten oli pakko maistaa. Et miltä tää oikein maistuikaan? Mut avataan paketti. No niin, tämmönen tutun näköinen patukka siellä oli sisällä. Mulla on joku hatara muistikuva, että niitä maistuu, mut mä en vaan muista, kun mä saa tosi harvoin näitä listaa. Mut paistetaan. Ei muuta kuin 9/10 takopistettä. Tätä ei lähetä pois, vaan syön sen. Seuraava herkku. Tää oli tämmönen. Joku vesimelonipallero. Ei hajuakaan mikä siellä on sisällä. Mutta avataan nyt sen. Se olikin aika pöllere pallero tuolla sisällä. Näyttää ihan limalta. Mä otin lusikan sitä varten, että mä voin maistaa sitä. Nyt on makee. En oikein tiedä, mitä pitäisi ajatella. 1,5/10. En osta enää ikinä. Mummi! Otetaan tähän väliin pikku juomatauko. Tulee vähän janoherkkuja syödessä. Mutta mä löysin täältä tämmöstä kaupasta vettä, joka on Inside Out 2 vesipulla. Siellä oli eri hahmoja. Ootteko te nähnyt sitä leffaa? Pistäkää kommentteja, jos ootte ja jos tykkäsitte. Mä en oo. Mun mummi ei oo vielä vienyt mua sitä kattoa. Mut, hajuan nyt vähän vettä. Seuraava! Suklaapatukka. Tvörl. En tiedä miltä on, mutta mä veikkaisin, että se on vähän niinku Twix. Mut mä oon tvörl. Mut hienoma värinen paketti. Miksi Suomessa karkit ei ole tän värisissä paketeissa niin usein? Täällä on aika paljon. Mut avataan, maistetaan, arvioidaan. No ulkonäkö on vähän keksimäinen, mutta katsotaan. No, ei ollut kuin yhtään niinku Twix. Ei ollut keksiä sisällä. Ja tää poistuu vähän niinku toi, mitä se puupatukka olikaan. Mut ei ihan yhtä hyvä. Mut ei voidakaan. Annetaan takopisteitä 7,5. Kuten varmaan kuulette, niin mun kuva rouskuttaa jotain tuolla takana. Isolla hymyllä, koska se näköjään tykkää niistä. Katsotaan, mikä se siellä rouskuttaa.
ostin tämmösiä tikkusipsejä. Paprikan makuisia. Mun mummi aina sanoi, että paprikasta on C-vitamiinia. No niin mummi. Älä kato tätä, mutta jos katot, niin nyt sit syödään. Maistetaan. Avataan aika paketti aueen. Siellä se mun kuvaaja taas rouskuttaa näitä tuolla takana. Mä en oo edes maistanut. Mut nyt on takavuora. Muuten saat potkut. Ne on niin hauskan näköisiä. Ne on kyllä jotain pikkuranskalaisia. Mini ranskalaisia. Hei, maistetaan. Nää on hyviä. Anna näillä 9,5/10. Nää oli hyviä. Tenkis mä sanoa seuraava, mut aion syödä nää kaikki. Nyt saatiin Milka-suklaata. Tätä saa Suomestakin, mutta en oo tämmöstä nähnyt ennen. Mä tykkään Milkasta. Joten avataan ja maistetaan. Sehän on tän videon tarkoitus. Älä rouskuta siellä. Ja kuka syö niitä sipsejä, kun sä tykkäsit niistä niin paljon. Nyt on menty eteenpäin. No niin, maistetaan sitä Milkaa. Olipas herkullista. Ja niin söpöjä pavetteja. Ootteko koskaan nähnyt mitään näin söpöä? Paitsi tää oli tosi herkullinen. Mä annan tälle täydet takkapisteet. 10/10. Mä oon käynyt monta kertaa Teneriffalla ja joka ikinen kerta mä ostan näitä, koska nää on mun lemppareita. Joten päivän maistelu, tää on vaan suositus. Ostakaa haikarkkeja ja miksei haikarkkeja myydä kotona. Mutta avataan, kerrotaan maku, joka on varmasti hyvä ja annetaan pisteet. Maistetaan. Oi. Mä sanon suoraan 10/10 ja tiedättekö te, mikä laulu näistä karkeista tulee mieleen? Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. No niin, ei tää on mikään musiikkivideo, joten mennään eteenpäin. Mut näitä en lähdetä aion syödä. Niin, nyt kun ollaan syöty, niin välillä pitää juoda. Mutta vielä on herkkuja jäljellä. Katso video loppuun asti ja tilaa kanava. Jotta maistetaan toista limpanaadia. Ja kuulkaas mun seuraajat. Tässä tulee Espanjan tunti. Mikä on mansikka espanjaksi? Ettekö tiedä? Vastaus on tuossa. Fresa. Joten tää varmaan mansikkalimsaa. Maistetaan paljon se mansikka täällä maistuu. Tää maistuu, kuulkaa, ihan mun mummin mansikkamehulle, jossa on vaan hiilihappoa seassa. Mut ei tää kyllä niin hyvä ole kuin mummin mansikkamehu. Joten annetaan tälle pisteitä 6/10. Joten lapset siellä, juokaa mieluummin mummin mansikkamehua kuin kaupan limonaadia. Pysyy hampaat kunnossa, ei kun mulla. Voitko kuvaaja auttaa mua kääntää ton paketin? Noin, sieltähän tuli Tinderi. Tinderi on yksi mun lemppareista. Ainakin pääsiäismunista
Ja kannattaa katsoa Takon suuri pääsiäismunamaisteluvideo mun YouTube-kanavalta. Niin selvii paljon Kinder siellä sai. Ja mitä yllätyksiä tuli. Mutta mulla on vaan veikkaus, että on hyvää, koska tykkään Kinderistä, mutta en oo tämmöstä ennen nähnyt. No niin, sisältä paljastui tämmönen aika hassun näköinen juttu. Mutta maistetaan, koska Kinderi on yksi mun lemppareista. No, tää ei nyt oikein maistunut niin paljon Kinderille, kun Kinderit yleensä maistuu. Ja oli aika tämmönen leivosmainen koostumus. Tästä tuli mieleen, kun olisin ostanut itselleni kaupasta jonkun ihan ok synttärikakun. Mutta koska Takon synttärit onkaan, siitä tuli mieleen. Pistä kommenttia alle, jos tiedät, millä mun synttärit on. Mä en muuten itse sitä tiedä. Mummi aina kertoo sen mulle. En edes tiedä, kuin vanha. Mutta annetaan tälle pisteet. Aika paha, mutta annan tälle vaan 5/10. Ei ollut kovin erikoinen. Nyt kyllä alkaa olla aika täynnä tämän masun. Mutta vielä pitää jaksaa yksi herkku. Se on tällaista tää YouTubettajan elämä on. Mutta laita viimeinen. Tämmönen M&M. Tuolla on noita herkkuja. Ja en tiedä mitä toi mahtaa olla. Onko tää joku jogurttihommeli? Mutta testataan ja maistetaan. Mutta ensiksi vielä sanotaan yhteen ääneen karkki. Karkki. Maistetaan vielä viimeistä herkkua. Oikein lusikas. Tää oli joku tämmönen jogurttihössäkkä, johon laitettiin noita M&M-karkkia. Nyt mä huomasin, että tää on aika hauskaa. Noiden karkkien väri menee tonne jogurtin sekaan. Ja siitä tulee tosi värikäs. Mutta ei silti tää makua paranna. 3/10. Kiitos. No niin, siinä oli Teneriffan herkkuja. Vähän liikaakin. Miksen mä ikinä opin, ettei saa syödä näin paljon herkkuja. Mun mummi oli oikeassa. Joten älkää tehkö tällaisia maisteluvideoita. Kuunnelkaa teidän äitiä ja isiä ja mummia, kun ne sanoo, että saa syödä vaan yhden. No niin, kiitos. Seuraavaan kertaan.